Hurei! Tällä tubejaksolla me esitellään MyPowerFix Body. Eli tämä on MyPowerFixin ideologialla tuotettu ryhmätunti, jossa tehdään liikkuvuutta, mutta myös kehonhallintaa ja voimaa osa-alueille, jotka on yleensä aika heikkoja. Mitä me nyt tässä ollaan töitä tehty useampi vuosi, niin huomattu, että tietyt paikat crossfittajilla meinaa olla vähän heikkoja, niin ollaan siihen nyt sitten katsottu myös assariliikkeitä tähän tuntiin. Mä oon Miia ja oon tässä MyPowerFixillä ja suunnittelen nimenomaan MPF Bodya. Ja mä oon Asta ja olen tämän MyPowerFixin pääjehu niin sanotusti. Ja olen fysioterapeutti, liikunnan ohjaaja ja teen myös CrossFit-valmennusta. No, kuka sun mielestä hyötyisi tästä bodista? No mun mielestä tää sopii siis ihan kaikille. Eli tää on vähän sellainen kevyempi treeni. Eli jos treenaa paljon viikossa, niin kyllä välillä pitää olla vähän kevyempiä harjoituksia. Ja varsinkin jos sulla on joku liikkuvuusrajoite tai sitten oot huomannut puolieroja sun kehossa tai muuten vaan haluu liikettä siihen kroppaan vähän laajemmin kuin mitä tuolla normivodeissa ehkä sit kuitenkin tulee tehtyä vaan yksitoikkoista liikettä, niin täällä tehdään vähän isompaa liikettä, rotaatioita ja semmosia liikesuuntia, mitä yleensä ei ehkä tule itsekseen tehty. Mitäs ne on nyt sitten ne liikesuunnat, mitä harvemmin tulee tehtyä? No, tällä tunnilla keskitytään nimenomaan semmoisiin laajempiin, isompiin liikkeisiin ja vähän yritetään monipuolistaa myös sitä niitä liikkumismalleja, ettei liikuta vaan eteen ja taakse, vaan mennään vähän kierrellään ja pyöritään vähän joka suunta. Ja eikö kiertoliikkeitä tule aika paljon olkapäälle, lonkille, keskivartalolle? Joo, sitä harvemmin tulee tehtyä erikseen, että totta kai sit liikkeet koostuu myös näistä kiertoliikkeistä, mutta usein kuulen tunnin jälkeen, että voi vitsi, oli hyvä tunti, että ei kyllä itse tulisi tehtyä, että tää on hyvä, että on tällainen ohjattu tunti, niin nää niinku tulee tehtyä kerran viikkoa. Sekin riittää. No, mites tää uusi MPF Body nyt sitten eroaa siitä vanhasta? Joo, no pari vuottahan varmaan ainakin ollaan vedetty nyt jo MyPowerFix Bodya, niin nyt me ajateltiin vähän uudistaa. Otetaan enemmän liikkeitä, mitkä myös vahvistaa, ja me ollaan huomattu tässä vuosien saatossa, että crossfittajilla on tosi usein tietyt osa-alueet heikot, ja ne on olkapään kiertoliikesuunnat, nimenomaan voima, ja lapojen pienet lihakset, nekin on yleensä tosi heikot. Myös keskivartalon rotaatiosuunnan voimantuotto on yleensä aika heikkoa. Ja sitten pakarat. Ne on usein todella heikot crossfittajilla. Ja vähän pohkeitakin ollaan sinne lisätty. Ja näiden lisäksi tosiaan on sitä liikkuvuusharjoittelua pienen vastuksen kanssa, mutta me lisättiin nyt nää. Okei, eli jos olisi joku, joka ei ole koskaan käynyt MyPowerFix Bodyssa ja se lukee siellä tuntikalenterissa, niin miten se selittää sitten, että mikä tämä tunti on? No, siellä tunnilla tehdään tietysti, se alkaa alkulämmittelyliikkeillä ja sen jälkeen meillä on osa-alueena siellä selkä. Tehdään selälle vähän pyöristys, ojennus, kiertosuuntia ja sitten sinne korelle vahvistavaa. Sitten siellä on lonkat, sama lonkille, ojennusta, koukistusta, kiertoja ja sitten vahvistavia liikkeitä sinne pakaran alueelle. Ja sitten olkapää, niin sinne kanssa samat liikesuunnat, ojennukset, koukistukset, kierrot ja sitten vahvistava. Ja sitten meillä on myös siellä nilkat ja niska. Ja ranteet. Ja ranteet. Eli periaatteessa niin kuin koko kroppa käydään läpi. Sen jälkeen yleensä aika sellainen notkea, vetreä olo, että on tullut sellaista kevyttä, kivaa liikettä tehtyä. No, mitäs sitten, jos CrossFit-salin omistaja haluaisi tämän tunnin valikoimaan, niin miten se onnistuu? Joo, eli voi mennä meidän nettisivuille. Sieltä löytyy MPF VOD-välilehti, niin sieltä löytyy ohjeet, miten tämä saadaan tosiaan sinne omalle salille. Eli tämä on nyt lisensioitu tunti, että tämä ihan kuka vaan voisi sit vetää, että pitää olla sitten meiltä ostettu lisenssi, se on kuukausivelotteinen. Ja me aina järjestetään 1-2 kertaa vuodessa koulutus ja me koulutetaan kaikki ohjaajat tähän meidän
tuotteeseen, niin sit osataan vetää sitä laadukkaasti. Ja ohjeet tulee appiin, siellä on videot, selitykset, miten se tunti vedetään läpi ja 2 viikon välein vaihdetaan tunti sisältö ja suunnittelijahan on tässä, hän tekee nämä sisällöt. Ollaan myös aktiivisia muissa someissa, eli nyt sun pitää ensinnäkin tilata meidän Tube-kanava. Sitten meillä on myös Instagram-tili, siellä tehdään paljon postauksia ja sitten meiltä löytyy stabiili podcast Spotifysta. Kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään ensi kerralla.